Oppitunti 1. Elämän mahdollisuus. Anna, olen viime aikoina ajatellut maailmankaikkeutta. Uskotko, että kun on niin monia tähtiä ja planeettoja, siellä voi olla älyllistä elämää? Hei John, tämä on kiehtova aihe. Mielestäni mahdollisuus on melko suuri. Universumi on niin laaja. Täräsmälle miljardien galaksien vuoksi näyttää todennäköiseltä, ettemme ole yksin. Siellä voi olla muitakin olentoja. Kyllä. On kiehtovaa ajatella, kuinka erilaisia elämänmuotoja voi olla eri olosuhteissa. Joillakin planeetoilla voi olla ympäristö, joka on täysin erilainen kuin meidän. Se avaa niin monia mahdollisuuksia. Ihmettelen, millaista tekniikkaa heillä voi olla. Se voi olla paljon mielikuvituksen ulkopuolella. Se on jännittävä ajatus. Kuvittele, jos voisimme kommunikoida heidän kanssaan, mitä oppisimme. Luulen, että löytäisimme uusia näkökulmia elämään, tieteeseen ja jopa filosofiaan. Se voi olla vallankumouksellinen. Pelottomasti. Se haastaisi ymmärryksemme olemassaolosta ja paikkamme maailmankaikkeudessa. Ja se saattaa innostaa meitä pitämään parempaa huolta omasta planeetastamme tietäen, että olemme osa suurempaa yhteisöä kosmoksessa. Täsmälleen. Maan ulkopuolisen elämän etsiminen rohkaisee meitä tutkimaan universumiamme ja olemaan utelias siitä. Oppitunti 2. Yksinkertainen korjaus. Hei Anna, olen aikonut kysyä, kuinka tietokoneongelmasi ilmeni? Hei John, hienoa. Onnistuitko korjaamaan sen? Kyllä, se oli yksinkertainen korjaus. Minun piti vain päivittää ohjelmisto. Se on hyvä kuulla. Joskus ratkaisu on helpompi kuin odotamme. Keksitkö sen itse? Minä tein. Katsoin muutaman opetusvideon netistä. He todella auttoivat selventämään, mitä minun piti tehdä. Se on fiksua. Verkkoresurssit voivat olla niin arvokkaita. Löysitkö jotain muuta mielenkiintoista tutkiessasi? Itse asiassa, kyllä. Opin tietokoneeni suorituskyvyn optimoinnista, kuten välimuistin tyhjentämisestä ja käynnistysohjelmien hallinnasta. Se kuulostaa hyödylliseltä. Tietokoneen pitäminen sujuvasti voi säästää turhautumista. Aiotko tehdä näitä muutoksia? Ehdottomasti. Haluan parantaa nopeutta. Tuntuu niin tyytyväiseltä, kun kaikki toimii tehokkaasti. Olen samaa mieltä. Laitteidemme ylläpidossa on jotain palkitsevaa. Se on kuin autosta huolehtimista. Täsmälleen. Säännöllinen huolto voi pidentää niiden käyttöikää. Oletko koskaan kohdannut teknisiä ongelmia, joita oli vaikea ratkaista? Kyllä, minulla oli kerran ongelma puhelimeni kanssa. Se ei latautunut kunnolla, ja se osoittautui yksinkertaiseksi ongelmaksi latausportin kanssa. Se on helpotus. On hämmästyttävää, kuinka pienet asiat voivat aiheuttaa suuria ongelmia. Onnistuitko korjaamaan sen itse? Minä tein. Minun piti vain puhdistaa portti varovasti. Vianetsintä on aina hyvä tehdä ennen avun hakemista. Täysin. Tutkinta-ajan käyttäminen voi johtaa nopeisiin ratkaisuihin. Oppitunti 3. Yhdessä oppiminen. Huomenta, Anna. Luin Helen Kelleristä ja hänen matkastaan Anne Sullivanin kanssa. Se on kiehtovaa.
Hei John, kyllä. Suuresta talosta opettaja ja oppilas muuttivat sinne muutamaksi viikoksi. Täällä Anne opetti Helenille manuaaliset aakkoset. Täsmälleen. Tapa, jolla Anne kommunikoi Helenin kanssa, oli uraauurtava. Se avasi hänelle mahdollisuuksien maailman. Se todella teki. Helenin päättäväisyys oppia haasteistaan huolimatta on todella inspiroivaa. Muistatko, kuinka he kommunikoivat alun perin? Kyllä. Anne käytti tuntoajelua ja asetti Helenin kätensä omiin sanoihinsa. Se oli niin luova lähestymistapa. Se oli. Ja se osoittaa, kuinka tärkeää on löytää yksilöllisiin tarpeisiin sopivia menetelmiä. Jokainen oppii eri tavalla. Täysin. Mielestäni tämä on arvokas oppitunti opettamiselle yleensä. Räätälöidyillä lähestymistavoilla voi olla valtava ero. Ehdottomasti. Helenin tarina muistuttaa, että oikealla tuella kuka tahansa voi voittaa esteitä. Kyllä. Heidän sirensä oli olennainen Helenin oppimisprosessissa. Se korostaa kärsivällisyyden ja rohkaisun merkitystä koulutuksessa. Olen samaa mieltä. On hämmästyttävää, kuinka yksi ihminen voi muuttaa toisen elämää omistautumalla ja ymmärtämällä. Täsmälleen. Opettajien vaikutus voi kestää eliniän, ja se muokkaa paitsi tietoa myös itseluottamusta. Oppitunti 4. Elokuvaillan välipalat. Hei Anna, olemmeko vielä elokuvallassasi? Hei John, tietysti. Ajattelin, että voisimme järjestää välipaloja ennen elokuvan alkua. Hyvä idea. Tuon sipsejä ja dippiä. Mitä muuta tarvitsemme? Ehkä popcornia. Voin tehdä sen tuoreena liedellä. Täydellinen. Pitäisikö meidän valita tavallinen popcorn, vai haluatko lisätä makua? Kokeillaan karamellipopcornia. Minulla on siihen loistava resepti. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Otan myös karkkia, jos jollain on makeaa. Hienoa. Haen soodaa ja ehkä valmistan hedelmälautasen terveellisempää vaihtoehtoa varten. Hieno tasapaino. Mitä elokuvaa muuten katsomme? Ajattelin komediaa. Jotain rentoa ja hauskaa. Onko sinulla ehdotuksia? Entä klassikko, kuten The Grand Budapest Hotel? Se on hauska ja visuaalisesti upea. Rakastan sitä elokuvaa. Se on hieno valinta. Pitäisikö meidän mielestäsi perustaa viihtyisä alue peitoilla ja tyynyillä? Ehdottomasti. Se tekee elokuvaillasta mukavamman ja hauskempaa. Sovittu. Himmennän myös valot antaakseni sille todellista teatteritunnelmaa. Täydellinen. Luulen, että meillä on kaikki katettu fantastista elokuvailtaa varten. Oppitunti 5. Täydellinen sää. Hei Anna, tarkistitko ennusteen? Hieno sää huomenna, eikö? Hei John, kyllä. Se on täydellinen ulkoiluun. Onko sinulla mitään suunnitelmia? Ajattelin lähteä pyöräilemään jokea pitkin. Entä sinä? Se kuulostaa hauskalta. Ajattelin lähteä piknikille puistoon ystävien kanssa. Hieno idea.
Puistosta tulee ihana kaikessa auringonpaisteessa. Mitä pakkaat piknikille? Voileipiä, tuoreita hedelmiä ja ehkä limonadia. Entä pyörämatkasi? Oletko menossa yksin? Voisin kutsua muutaman ystäväni mukaani. Se on aina hauskempaa seurassa. Totta. Onko jokipolulla hyviä pysäkkejä? Kyllä, puolivälissä on pieni kahvila, jossa voimme pitää tauon ja nauttia näkymistä. Se kuulostaa täydelliseltä. Ehkä piknikin jälkeen käyn myös kävelyllä joen lähellä. Sinun pitäisi. Tuuli siellä on niin virkistävää. Otatko piknikille pelejä mukaan? Kyllä, tuon frisbeen ja korttipakan. Yksinkertaista, mutta hauskaa. Hienoja valintoja. Tästä tulee hyvä päivä ulkoiluun. Oppitunti 6. Neuvottelun taito. Hei Anna, olen viime aikoina ajatellut neuvotteluja. Voimmeko sitten sopia reilusta sopimuksesta, jos mukaudumme toisiimme? Hei John, kuulostaa mielenkiintoiselta. Neuvottelussa on kyse yhteisen sävelen löytämisestä. Mikä on sinun näkökulmasi asiaan? Mielestäni on välttämätöntä lähestyä neuvotteluja avoimin mielin. Toistensa tarpeiden ymmärtäminen on ratkaisevan tärkeää. Täysin. Kun molemmat osapuolet ovat valmiita tekemään kompromisseja, se johtaa parempiin tuloksiin. Onko sinulla viimeaikaisia kokemuksia neuvotteluista? Kyllä, minun piti neuvotella projektin määräajasta töissä. Ehdotin aikajanoa, joka vastasi sekä tiimini työtaakkaa että asiakkaan odotuksia. Se on fiksu liike. Etujen tasapainottaminen voi rakentaa luottamusta. Oletko kokenut asiakkaan vastaanottavan ehdotuksiasi? He olivat. Osoittamalla, että ymmärrän heidän huolensa, pääsimme molempia osapuolia hyödyttävään sopimukseen. Se on hienoa. On hämmästyttävää, kuinka tehokas viestintä voi muuttaa mahdollisen konfliktin yhteistyöksi. Täsmälleen. Mielestäni aktiivisella kuuntelulla on tärkeä rooli tässä prosessissa. Se osoittaa kunnioitusta ja kannustaa avoimuuteen. Ehdottomasti. Kun ihmiset tuntevat itsensä kuulluiksi, he tekevät todennäköisemmin yhteistyötä. Oletko koskaan joutunut haastaviin neuvotteluihin? Kyllä, kerran minun piti neuvotella budjettileikkauksesta tiimini kanssa. Se oli vaikeaa, mutta keskityimme välttämättömien kulujen priorisointiin. Se on viisas lähestymistapa. Prioriteettiin keskittyminen voi auttaa kaikkia pysymään linjassa. Keksitkö luovia ratkaisuja? Teimme sen. Resursseja luovasti uudelleen kohdentamalla onnistuimme ylläpitämään projektimme laatua budjettia ylittämättä. Se on vaikuttavaa. Se osoittaa, kuinka yhteistyö voi johtaa innovatiivisiin ratkaisuihin. Neuvottelussa ei ole kyse vain kompromisseista, kyse on myös luovuudesta. Täysi. Parhaat tulokset syntyvät usein yhteistyöllä. Oppitunti 7. Yhteistyön voima. Huomenta, Anna. Luin luovuudesta ryhmätyössä. Voitko antaa esimerkkejä siitä, kuinka yhteistyö paransi projektien tuloksia? Hei John, tämä on kiehtova aihe. Yhteistyö johtaa usein innovatiivisiin ratkaisuihin, koska siihen liittyy erilaisia näkökulmia. Täsmälleen. Esimerkiksi yhdessä tekemässäni projektissa yhdistimme markkinoinnin ja suunnittelun ideoita,
mikä johti käyttäjäystävällisemmälle tuotteelle. Se on loistava esimerkki. Kun eri osastot työskentelevät yhdessä, ne voivat käsitellä ongelman eri puolia tehokkaammin. Kyllä, uskon, että aivoriihi on avainasemassa. Niiden avulla jokainen voi osallistua, mikä usein herättää uusia ideoita. Täysin. Osallistuin kerran työpajaan, jossa käytimme muotoiluajattelua yhteisön ongelman ratkaisemiseen. Yhteistyö oli uskomatonta. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta. Miten se toiti? Muodostimme pieniä ryhmiä pohtimaan ratkaisuja ja jokainen ryhmä esitteli ideoitaan. Se johti hybridiratkaisuun, joka sisälsi kunkin ehdotuksen parhaat elementit. Vau, tämä on upea lähestymistapa. On hämmästyttävää, kuinka yhteistyö voi lisätä luovuutta. Huomasitko prosessin aikana haasteita? Kyllä, alun perin oli eriäviä mielipiteitä. Mutta kannustamalla avointa vuoropuhelua pystyimme ratkaisemaan konflikteja ja keskittymään yhteisiin tavoitteisiin. Se on arvokas opetus. Avoin kommunikointi on välttämätöntä yhteistoiminnassa. Se edistää ympäristöä, jossa jokainen tuntee olevansa arvostettu. Täsmälleen. Kun ihmiset tuntevat olonsa turvalliseksi ilmaista ajatuksiaan, se rohkaisee luovampaan panokseen. Uskon, että juuri siksi yhteistyö on niin voimakasta. Se ei vain paranna tuloksia, vaan myös vahvistaa suhteita tiimien sisällä. Oppitunti 8. Kadonneet ja löydetyt seikkailut. Hei Anna, minulla oli melkoinen kokemus hotellissa viime viikonloppuna. Laitoin takkini väärin. Hei John, se on valitettavaa. Mitä teit? Menin hotellin löytyosastolle ja kuvailin takkiani. He olivat todella hyödyllisiä. Se on hyvä kuulla. Oliko heillä siellä paljon esineitä? Kyllä, heillä oli yllättävän paljon kadonneita esineitä sateenvarjoista kameroihin. Tuotevalikoima on vaikuttava. Vau! Oli varmasti mielenkiintoista nähdä, mitä ihmiset jättävät jälkeensä. Löysitkö takkisi? Kyllä, onneksi. Se roikkui telineessä ja odotti vain minua. Olin niin helpottunut. Voin kuvitella. On aina vähän stressaavaa, kun menetät jotain arvokasta. Miltä sinusta tuntui, kun löysit sen? Tunsin valtavan helpotuksen aallon. On hämmästyttävää, kuinka niin yksinkertainen asia kuin takki voi tuoda niin paljon mukavuutta. Ehdottomasti. Henkilökohtaisilla tavaroilla on usein tunnearvoa. Mitä muuta näit kadonneessa ja löydetyssä? Siellä oli todella ainutlaatuisia esineitä, kuten vintage-kamera ja aurinkolasit. Ihmettelen tarinoita niiden takana. Se on kiehtovaa. Jokaisella esineellä on luultavasti oma matkansa. Se saa ajattelemaan, kuinka unohtavia ihmiset voivat olla matkoilla. Täräskmälleen. Matkustaminen voi joskus olla kaoottista. Oletko koskaan menettänyt mitään matkustaessasi? Kyllä, jätin kerran puhelimeni ravintolaan. Onneksi henkilökunta löysi sen ja piti sen turvassa, kunnes palasin. Se on helpotus. On hienoa tietää, että on ystävällisiä ihmisiä, jotka pitävät muista. Täysin. Pienillä ystävällisillä teoilla voi olla suuri ero, kun tunnet olosi stressaantuneeksi. Varmasti. Mielestäni on tärkeää arvostaa näitä hetkiä. Ne muistuttavat meitä siitä,
että ihmiset voivat olla todella hyödyllisiä. Oppitunti 9. Ostoksia monipuolisesti. Huomenta, Anna. Kävin juuri uudessa myymälässä keskustassa, ja myös tuotevalikoima on vaikuttava. Hei John. Se kuulostaa jännittävältä. Millaisia tuotteita heillä oli? Heillä oli kaikkea gourmet-ruoista käsin tehtyihin käsitöihin. Se oli kuin aarrehaitta. Vau! Rakastan kauppoja, jotka tarjoavat ainutlaatuisia tuotteita. Löysitkö jotain, mistä pidit? Kyllä, ostin artesaanisuklaata ja kauniin käsin kurotun huivin. Se on upeaa. Paikallisten käsityöläisten tukeminen on erittäin tärkeää. Saitko tavata ketään tekijöistä? Minä tein. Liikkeen omistaja esitteli minut muutamille käsityöläisille, ja he jakoivat tarinansa. Se lisäsi persoonallisuutta ostokokemukseen. Se on hämmästyttävää. Tuotteen tarinan tunteminen tekee siitä vielä erikoisemman. Mikä inspiroi sinua vierailemaan kyseisessä myymälässä? Kuulin siitä ystävältä, joka kehui heidän valintaansa. Halusin tutkia ja löytää ainutlaatuisia lahjoja. Se on hieno syy. On aina mukavaa antaa harkittuja lahjoja, jotka erottuvat muista. Mikä on mielestäsi hyvä lahja? Mielestäni hyvä lahja kuvastaa vastaanottajan persoonallisuutta ja kiinnostuksen kohteita. Se osoittaa, että olet ajatellut asiaa. Täysin. Personointi voi tehdä lahjasta paljon merkityksellisemmän. Oletko koskaan saanut lahjaa, joka todella kosketti sinua? Kyllä, ystäväni antoi minulle kerran kirjan, jonka olin maininnut haluavani lukea. Se tuntui erittäin mietteliältä. Se on ihanaa. Ne pienet eleet osoittavat, kuinka hyvin tunnemme toisemme. Täsmälleen. Monipuolisuuden ostaminen voi johtaa upeiden löytöjen löytämiseen ja merkityksellisten yhteyksien luomiseen. Oppitunti 10. Budjetoinnin haasteet. Hei Anna, halusin keskustella tulevasta projektista. Minulla on joitakin varauksia budjettiin. Hei John, odotin sitä. Mitä erityisiä huolenaiheita sinulla on? No, mielestäni meidän on osoitettava enemmän varoja markkinointiin. Jos haluamme saavuttaa tavoitteemme, se on ratkaisevan tärkeää. Olen samaa mieltä. Markkinointi on oleellista näkyvyyden kannalta. Käydään läpi nykyinen budjetti ja katsotaan, mihin voimme tehdä muutoksia. Se kuulostaa hyvältä. Mielestäni meidän pitäisi myös varata rahaa odottamattomia kuluja varten. On aina viisasta olla puskuri. Täysin. Vararahastot voivat pelastaa meidät mahdollisilta sudenkuopat. Oletko miettinyt, kuinka paljon saatamme tarvita sitä? Mielestäni noin 15% kokonaisbudjetista olisi kohtuullinen. Se antaa meille tarpeeksi joustavuutta ilman ylimenoa. Tuossa on järkeä. Voimme myös tunnistaa alueet, joilla voimme leikata kustannuksia laadun heikkenemättä. Kyllä, voimme esimerkiksi käyttää enemmän digitaalista markkinointia perinteisten menetelmien sijaan, mikä voi olla kalliimpaa. Hieno idea. Digitaaliset alustat tarjoavat usein paremman kohdistuksen ja voivat tuottaa paremman tuoton sijoitukselle. Täsmälleen. Lisäksi voimme mitata kampanjoidemme tehokkuutta helpommin. Oletko nähnyt viime aikoina menestyneitä kampanjoita? Minulla on. Paikallinen brändi käynnisti sosiaalisessa mediassa leviävän kampanjan. Heidän sitoutumisensa nousi pilviin,
ja se maksoi heille paljon vähemmän kuin perinteinen mainonta. Se on inspiroivaa. Se osoittaa, kuinka luovuus budjetoinnissa voi johtaa vaikuttaviin tuloksiin. Mietitään ideoita omaa kampanjamme varten. Ehdottomasti. Uskon, että voimme hyödyntää käyttäjien luomaa sisältöä parantaaksemme tavoittavuuttamme. Se on aito ja resonoi hyvin yleisön kanssa. Rakastan sitä ideaa. Yleisömme sitouttaminen suoraan voi edistää yhteisöllisyyden tunnetta brändimme ympärillä. Oppitunti 11. Välipala-brändikilpailu. Huomenta, Anna. Luin välipalamerkeistä, ja minusta oli mielenkiintoista, että Laus Potato Tips on suosituin tuotemerkki. Hei John, todella. Se on kiehtovaa. Mikä tekee Leisistä niin menestyneen muihin verrattuna? No, mielestäni heidän makuvalikoimansa vetoaa laajaan yleisöön. Ne palvelevat erilaisia makuja, mikä pitää asiakkaat kiinnostuneena. Se on totta. Monipuolisuus on välipalateollisuudessa avainasemassa. Mikä on suosikkimakusi? Rakastan klassista suolaista makua, mutta nautin myös niiden kermasta ja sipulista. Entä sinä? Olen suuri grillimaun ystävä. Siinä on juuri sopiva määrä makeutta ja mausteisuutta. Nam. Huomasin, että Doritos ja Ruffles seuraavat Lausin suosiossa. Mikä mielestäsi erottaa ne toisistaan? Doritosissa on ainutlaatuinen rapeus ja rohkeat maut, jotka todella erottuvat joukosta. Heidän markkinointikampanjansa ovat myös hyvin mieleenpainuvia. Ehdottomasti. Ja röyhelöillä on paksu rakenne, mikä tekee niistä täydelliset kastamiseen. Heillä on todella oma paikkansa. Täsmälleen. On mielenkiintoista, miten kukin tuotemerkki on hajonnut markkinansa. Pitäisikö tuotemerkkien mielestäsi uudistaa makuaan säännöllisesti? Kyllä, mielestäni se voi pitää brändin merkityksellisenä. Rajoitetun erän malt herättävät usein jännitystä ja lisäävät myyntiä. Täysin. Se rohkaisee asiakkaita kokeilemaan jotain uutta ja jakamaan kokemuksiaan. Myös sosiaalisessa mediassa on tässä iso rooli. Varmasti. Ihmiset rakastavat uusien makujen julkaisemista, mikä auttaa suusta suuhun markkinoinnissa. Se on win-win brändeille ja kuluttajille. Oppitunti 12. Rentoutumisen löytäminen. Hei Anna, olen yrittänyt parantaa unen laatua viime aikoina. Se todella auttaa pitämään taukoja ennen nukkumaan menoa. Hei John, se on hyvä idea. Oletko kokeillut meditaatiota osana nukkumaan menorutiiniasi? Kyllä, minulla on. Se todella rauhoittaa mieltäni ja valmistaa minut nukkumaan. Minusta sillä on valtava ero. Olen täysin samaa mieltä. Meditaatio voi auttaa selventämään ajatuksiasi. Millaista meditaatiota harjoittelet? Teen yleensä ohjattua meditaatiota. On hienoa, että joku opastaa minua prosessin läpi. Se pitää minut keskittyneen. Se kuulostaa rentouttavalta. Olen kokeillut mindfulness-meditaatiota, jossa keskityn hengitykseeni. Se on yksinkertainen, mutta erittäin tehokas. Mindfulness on upeaa. Se todella tuo sinut nykyhetkeen. Oletko huomannut muutoksia aloittamisen jälkeen? Ehdottomasti. Tunnen itseni vähemmän ahdistuneeksi ja keskittyneemmäksi. On helpompi käsitellä stressiä koko päivän. Se on upeaa. Uskon, että rauhoittavan yörutiinin kehittäminen voi todella parantaa yleistä hyvinvointiamme.
Täysin. Tykkään myös lukea ennen nukkumaanmenoa. Se auttaa kääntämään mieleni pois päivittäisistä huolista. Se on loistava strategia. Minkä tyyppisistä kirjoista pidät? Rakastan fiktiota, erityisesti fantasiaa. Sen avulla voin paeta eri maailmoihin ennen nukkumaanmenoa. Se kuulostaa lumoavalta. Pidän enemmän tietokirjallisuudesta, erityisesti itsensä kehittämistä koskevista kirjoista. Ne inspiroivat minua. Ne ovat mahtavia valintoja. On hämmästyttävää, kuinka lukeminen voi olla sekä rentouttavaa että rikastuttavaa. Kyllä, ja se on täydellinen tapa rentoutua kiireisen päivän jälkeen. Luulen, että jatkan sekä lukemista että meditaatiota parantaakseni unta. Oppitunti 13. Lentokentän kirjakaupat. Huomenta, Anna. Ajattelin tulevaa matkaani ja lentokentän kirjakauppaa. Toivottavasti heillä on hyvä valikoima kirjoja ja lehtiä. Hei John, se on tärkeää. Lentokentän kirjakaupat voivat olla loistava tapa löytää jotain mielenkiintoista pitkälle lennolle. Tää täsmälleri. Etsin aina romaaneja tai matkalehtiä. Ne auttavat kuluttamaan aikaa ja tekevät matkasta nautinnollisempaa. Se on totta. Tykkään selata eri kulttuureja käsitteleviä lehtiä. Ne usein inspiroivat seuraavaa matkakohdettani. Minä myös. On kiehtovaa oppia paikoista lentoa odotellessa. Onko sinulla suosikkikirjalaji matkustamiseen? Yleensä katson thrillerejä. Ne pitävät minut istuimeni reunalla ja saavat lennon tuntumaan lyhyemmältä. Hyvä valinta. Pidän enemmän kevyistä komedioista. Ne nostavat mielialaan ja tekevät matkasta hauskempaa. Se on loistava tapa lähestyä sitä. Oletko koskaan ostanut lentokentältä kirjan, johon päädyit rakastamaan? Kyllä. Ostin kerran mysteeriromaanin, jota en voinut jättää käsistäni. Se sai koko matkan lentämään. Se on upeaa. Lentokenttien kirjakaupoissa on usein piilotettuja helmiä. Aina kannattaa katsoa, mitä he tarjoavat. Ehdottomasti. Muistan jättää vähän aikaa tutkimiseen ennen lentoani. Se on hyvä tapa aloittaa seikkailu. Oppitunti 14. Kiipeilyn haasteet. Hei Anna, oletko koskaan ajatellut kiipeämistä kallioilla? Kuulostaa uskomattomalta haasteelta. Hei John, se todella tekee. Noille autioille kallioille kiipeämisen täytyy vaatia paljon taitoa ja rohkeutta. Mikä inspiroi sinua ajattelemaan asiaa? Luin historiallisesta sotilasoperaatiosta, jossa sotilaiden piti kiivetä kallioille ottaakseen vihollisen aseita. Se oli kiehtovaa. Se kuulostaa intensiiviseltä. Kiipeäminen sellaisissa olosuhteissa on täytynyt olla erittäin vaarallista. Mikä mielestäsi motivoi heitä? Luulen, että heidän velvollisuutensa ja tarve suojella tovereitaan ajoivat heidät. Telon on täytynyt olla tekijä, mutta myös päättäväisyyttä. Täysin. On mielenkiintoista, kuinka pelko voi joko motivoida tai lamauttaa meidät. Korkeapainetilanteissa jotkut ihmiset nousevat tilaisuuteen. Täsmällinen. Myöhemmin monet kiipeilijät ilmoittivat, että pelko lakkasi olemasta tärkein tunne. Sen sijaan keskittyminen ja adrenaliini ottivat vallan. Se on hieno pointti. On hämmästyttävää, kuinka tunteemme voivat muuttua vastauksena haasteisiin. Oletko koskaan kohdannut tällaista tilannetta? Kyllä kovan vaelluksen aikana olin aluksi hermostunut,
mutta kun keskityin edessä olevaan polkuun, nautin kokemuksesta. Se on inspiroivaa. Läsnäolo voi todella muuttaa näkökulmaamme. Mikä oli sinulle retken haastavin osa? Jyrkät osat olivat kovia, varsinkin löysällä kivillä. Mutta huipulle pääseminen teki kaikessa sen arvoista. Voin kuvitella. Näkymän on täytynyt olla uskomaton. On niin palkitseva tunne voittaa haaste. Täysin. Se muistuttaa minua siitä, että joskus pelon läpi ajaminen voi johtaa uskomattomiin kokemuksiin. Kyllä. Ja se on myös muistutus siitä, kuinka tärkeää on valmistautua ja pysyä turvassa tällaisten seikkailujen aikana. Ehdottomasti. Oikealla varusteella ja suunnittelulla on suuri merkitys onnistuneen nousun varmistamisessa. Oppitunti 15. Luonnon voima. Huomenta, Anna. Luin kuuluisasta vesiputouksesta ja siitä, kuinka myöhemmin vierailijat kuvailivat kokemuksiaan. Hei John. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta. Mitä he sanoivat siitä? Aluksi monet vierailijat hukkuivat putoamisen voimasta, mutta myöhemmin pelko lakkasi olemasta tärkein tunne. Se on kiehtovaa. Mikä valloitti heidän tunteensa? Pelon korvasi kunnioitus ja ihailu. Luonnon kauneus ja voima valloittivat heidät. Tuossa on järkeä. Luonto voi olla sekä pelottava että henkeä salpaava. On mielenkiintoista, kuinka tunteemme voivat muuttua niin voimakkaissa ympäristöissä. Täsmälleen. Monet innostuivat olemaan yhteydessä luontoon sen sijaan, että he olisivat olleet sen uhattuna. Se on kaunis näkökulma. Tuntuu kuin luonnolla on tapa nöyryyttää meitä ja muistuttaa paikkastamme maailmassa. Kyllä. Uskon, että tällaisten luonnon ihmeiden kokeminen voi johtaa ympäristön syvempään arvostukseen. Täysin. Oletko koskaan käynyt paikassa, joka jätti sinut hämmästykseksi? Kyllä, vierailin kansallispuistossa, jossa on upeita vesiputouksia ja vuoria. Se oli henkeä salpaava. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Tunsitko muutoksen tunteissasi ollessasi siellä? Ehdottomasti. Tunsin sekoituksen jännitystä ja rauhaa, mikä on ainutlaatuinen yhdistelmä. Oppitunti 16. Harjoituksen tutkiminen. Hei Anna, olen miettinyt, kuinka voisin sisällyttää enemmän liikuntamuotoja rutiiniini. Hei John, se on hyvä idea. Joogaa kannattaa ehdottomasti kokeilla. Se sopii täydellisesti rentoutumiseen ja joustavuuteen. Olen kuullut paljon joogasta, mutta en tiedä mistä aloittaa. Mistä sinä pidät sinä eniten? Rakastan kuinka se yhdistää fyysisen liikkeen mindfulnessiin. Se todella auttaa selventämään mieltäni ja vähentämään stressiä. Se kuulostaa houkuttelevalta. Voisin käyttää stressin lievitystä elämässäni. Onko olemassa erilaisia joogatyyppejä? Kyllä on erilaisia tyylejä. Hatha jooga sopii erinomaisesti aloittelijoille, kun taas vinyasa on dynaamisempi ja virtaa hengityksen mukana. Mielenkiintoista. Voisin aloittaa sitten hatha joogasta. Kuinka usein harjoittelet? Yritän harjoitella vähintään 3 kertaa viikossa. Se auttaa minua pysymään tasapainossa sekä fyysisesti että henkisesti.